Tällainen sähköjärjestelmä meille tuli pakuun. Kädet ollut niin täynnä hommia, että jäänyt videoiden tekeminen vähän vähemmälle. Me tosiaan päätettiin alun alkaen, ettei haluta kaasupullojen kanssa säätämistä, joten siksi sähköihin panostettiin kunnolla. Me sitten tilattiin suomenakut.filtä koko setti akkuja lukuun ottamatta, ja katsotaan nyt, mitä kaikkea sieltä tuli. Mitäs kaikkea täältä sitten löytyy? Aloitetaan isoimmasta. Inverteri, Victronin Multiplus 2, 24 voltin. Tällä me saadaan sitten meidän liesi toimii, ja sitten saadaan ihan normipistorasiat laitettua. Sitten seuraavana meillä löytyy Lynxin distribuuttori. Tää jakaa niin kuin sen virran sitten kaikille eri laitteille. Akut tulee niin kuin tähän sitten kiinni. Sitten meiltä löytyy laturia, eli tää tulee auton ajoakulle, joka sitten ajon aikana, tai aina kun auto on käynnissä, niin lataa noita 24 voltin akkuja. Tän isompaa ei löydy, että tällä on pakko pärjätä. Sitten löytyy yksi muunnin, että kun meidän toi akusto on 24 voltin järjestelmässä, saadaan muutettua se 12 volttiin. Sen takia, että muutama meidän tuuletin muun muassa on 12 voltin. Sitten löytyy MPPT, eli kun tulee aurinkopaneelit katolle, niin sitten tämän avulla saadaan muunnettua se semmoitteeksi virraksi, mitä pystyy sitten akkuihin työntämään. Ja ei ole isoin mahdollinen. Rajoittava tekijä oikeastaan on se, että ei saada isompia aurinkopaneeleita mahtuun tonne katolle. Tavoite on saada semmonen 500-600 wattia aurinkopaneelitehoa tonne katolle, mutta katsotaan nyt miten tulee mahtuu. Sitten meiltä löytyy Servo GX, eli tää toimii vähän niin kuin koko järjestelmän aivoina. Tän kautta pystyy lukemaan sen, että paljonko aurinkopaneelit tuottaa, paljonko auto pystyy lataamaan ajon aikana akkuja ja paljonko sitten taas käytetään virtaa. Että tää on niinku semmonen aivot. Tähän tulee myös sitten vesitankkien noi sensorit kiinni, että näkee paljonko siellä on vettä jäljellä. Ja sitten viimeisenä ihan peruspäävirtakatkaisija. Sekin nyt tuli Victronilta. Se nyt periaatteessa olisi ollut mitään väliä, vaikka se ei olisi ollut, mutta onpahan nyt samaa sarjaa sekin. Näiden lisäksi tuli vielä Victronilta Smart Shuntti ja siitä sitten lisää myöhemmin. Niin kuin ehkä olette huomannut, että me ei mitään ammattimiehiä olla, joten tää vaatii tosi ison työn tutkia sähköjärjestelmiä. Näistä pitää kyllä tehdä vielä toinen video, kun ne on kaikki asennettu ja kerrotaan siinä tarkemmin mitä kaikkea mikäkin tekee.